Kiinnostaako uusi ura taloushallinnon parissa? Tuu meille Treduun opiskeleen kirjanpitäjäksi tai palkanlaskijaksi. Minä olen Heidi Sieväri, tilitoimistoyrittäjä Pirkkalasta. Ehdin olla noin 10 vuotta ohjelmistoalalla ennen kuin lähdin paketoimaan tätä taloushallinnon osaamista Tredussa ammattitutkinnoksi asti. Opiskelu mahdollisti se, että minulla oli tarpeeksi pitkä työhistoria ja sain aikuiskoulutustuen ja opintovapaan. Ja sitten 2020 valmistuin taloushallinnon ammattitutkintoon. Nyttemmin tämä on lipsahtanut vallan tänne taloushallinnon puolelle ja kohta tulee toinen vuosi täyteen tilitoimistoyrittäjänä. Pelotti kyllä ottaa se ensimmäinen loikka yksin yrittäjäksi, mutta olen löytänyt ihanat yhteistyökumppanit rinnalleni. Heidän ansiosta minä en ole yksin, että aina on joku, jolta kysyä. Että jos jonkun neuvon tässä nyt yrittäjyyttä miettiville annan, niin se on oikeasti se, mitä tolkutetaan, että verkostoitukaa ja tehkää yhteistyötä. Yksin ei kannata jäädä murehtimaan, että tuolla on kaikki muutkin yrittäjät samassa tilanteessa ja tilitoimistoyrittäjät erityisesti. Me neuvotaan asiakasyrittäjiä, mutta kuka neuvoo meitä? Se on nimenomaan se kollegat. Parasta antia tässä työssä on se, kun lakisääteisten ja pakollisten kuvioiden jälkeen seisahdutaan yrittäjän kanssa katsomaan lukuja ja tutkitaan, että olisiko niille jotain tehtävissä. Niiden lukujen takana on paitsi yrittäjän leipä ja leikkeleet, niin myös se koko elämä. Taloushallinnon ammattilainen on se henkilö, joka tietää, mitä yrittäjä käy läpi ja pitää yrittäjän sekä sen yrityksen puolia. Tredussa opiskelu oli joustavaa ja lähipäiviä oli noin kerran kuussa. Se sopi siihen elämäntilanteeseen todella hyvin. Kukaan ei ole valmistuttuaan huippuammattilainen, mutta halu kehittyä sellaiseksi on arvostettava asia. Itsenäisesti kirjanpitojen tekeminen tilinpäätöksineen tai palkkojen laskenta ovat perusasioita. Arvostamme kovasti KLT- ja PHT-tutkintoja tai halua suorittaa ne esimerkiksi meillä työskennellessä. Korostamme eritoten osaamisen kehittämistä jokaisen henkilökohtaisella urapolulla. Koska ala on kovasti muuttuva, tulee uusia lakeja ja säädöksiä, arvostamme työntekijöitä, joilla on mukautumiskykyä ja itseohjautuvuutta. Yksin ei toki tarvitse selvitä, tukea saa, mutta valmista pöytää ei ole katettu. Sparraus ja sparrauskaverit on meillä Kallantilla joka päiväistä. Asiakkaan etu ja sen huomioiminen on erityisen tärkeää, jotta voi menestyä alalla. Proaktiivinen ote työskentelyssä ja asiakaspalvelussa on yksi menestyksen kulmakivistä. Ennen kaikkea utelias ja positiivinen ote vie pitkälle. Me hurmaannumme halusta kehittyä huippuasiantuntijaksi.